Tervetuloa Vinkareen Gaming Setup-videon pariin. Pelleilyt sikseen, minä suoraan asiaan. Gaming Setup-video. Mä oon halunnut tehdä tänne jo pitkään. Ja tätä on myös paljon toivottu, joten tässä se nyt on. Nykyään mulla ei ihan liikaa löydy aikaa pelaamiseen. Se on todella harmi, nimittäin pidän siitä kovasti. Oon pitkään kyllä lapsesta saakka pelannut hyvin paljon, enimmäkseen tietokoneella. Mutta konsoleitakin löytyy. Täältä löytyy meitsin pöytäkone. Tuolla on tämmönen järjetön pesurumpu, joka sisältää oikein mainiot speksit. Meitsi laittaa ne tähän videolle näkyviin. Meitsi hommasta on 2012 loppuvuodesta ja ihan hyvin on pärjännyt tähän saakka. Meitsi otti kerralla siihen semmoset kunnon speksit, ettei tarvi ihan hetkeen vaihtaa. Toi on tilattu Jimsiltä. Siinä on itse valittu osat ja Jims kokosi sen sitten kasaan. Täältä löytyy 4K-näyttö, 28 tuumaa, Acer-merkkinen ja sitten toisena näyttönä myöskin Acerin näyttö, 27 tuumanen. Ja tuo 4K-näyttö on kyllä oikein mukava, varsinkin kun editoi jotain. Siihen mahtuu aika paljon enemmän kaikkea tavaraa siihen näytölle, kun riittää pikseleitä. Myöskin esimerkiksi valokuvia on erittäin mukava editoida. Näkee jokaisen pikselin erittäin tarkasti. Sitten multa löytyy tämmönen Rode-mikki, joka on tommosessa jalustassa. Sitä voi vähän liikutella paikasta toiseen. Sitä mä käytän aina, kun mä oon Skypessä taikka striimailen taikka jotain muutakin systeemeitä pitää äänittää sillä, niin oikein hyvä mikki. Löytyy DuckyShine 2-näppäimistä. Tässä on SteelSeriesin Rival-merkkinen hiiri, joka on ainakin omaan käteen oikein hyvä. Metsi käyttää mikserinä tämmöstä Zoom H6. Tuohon mahtuu 4 XLR-piuhaa ja mä laitan sen tuohon koneeseen aina USB-johdolla kiinni. Tuo on tommonen kenttätallen, niin elikkä sen voi ottaa myöskin mukaan jonnekin, jos haluaa, ja tuonne pystyy SD-kortille tallentamaan ääntä. Webbikamerana tämmönen Microsoftin ihan ok. Mulla ei oikeastaan tästä ole ihan hirveästi hyvää sanottavaa. Meitsillä tää on ainakin lagannut aika paljon. Kuulokkeena toimii Siberian Elite gaming headsetti. Tässä hauskana elementtinä on tää LED-rinkula, jonka väriä pystyy vaihtamaan. Sen pystyy myöskin ohjelmoimaan silleen, että vaikka CS, jos pelaat vaikka CS:ää, niin se menee tavallaan, vaihtuu se väri sen mukaan, kuinka paljon sulla on elämää jäljellä. Ihan hauska, en mä tiedä miten hyötyä siitä on itselle, mutta ihan kivan näköinen se on. Kaiuttimina mulla löytyy Logitechin Z623 2.1 kaiuttimet ja näillä kyllä saa helposti naapurin suuttumaan. Nimittäin nää jutisee ja paukkuu kyllä erittäin mukavasti. Hommasin tossa alkuvuodesta myös tämmösen MSIin peliläppärin, joka on kyllä kulkenut mukana paikassa jos toisessa. Siinä vaiheessa kun mä hommasin läppäriä, niin mulla oli tärkeetä, että se olisi ohut ja tarpeeksi tehokas myös editointiin. Elikkä piti olla vähintään 16 gigatavua RAM-muistia, että pystyy käyttämään sulavasti useita Adoben ohjelmia siinä samaan aikaan auki. Ja vitsi, tää on ollut kyllä ihan sairaan hyvä. Tämä MSIin GS60-läppäri oli hintalaatusuhteeltaan kaikista paras, minkä mä löysin. Jos tykkäätte käydä laneilla tai jossain muualla, niin joku tämmönen on erittäin hyvä siihen tarkoitukseen. Itse oli tämän kanssa Assembly-summereilla ja vitsi, että helpottu se koneen roudaaminen sinne paikan päälle, nimittäin toi vaan reppuu. Sitten mä otin myös tuolta meitsin kakkosnäytön mukaan ja näppäimistön siihen kylkeen ja se oli ihan muutamassa sekunnissa viritetty se koko kone sinne paikalle ja oli paljon enemmän tilaa siinä konepaikalla myöskin ja siis ihan huippu just johonkin laneille taikka tämmösiin. Meitsi on editoinut täällä tosi paljon just näitä vlogeja ja täällä on editoitu paljon myös näitä Splane videoita. Se on ollut siellä kakkoskoneena käytössä aika paljon ja on ollut kyllä erittäin tyytyväinen, hyvin pyörii pelit myöskin. Tämän on myöskin hommannut Jimsiltä. Myöskin Gigantti myy näitä MSIin peliläppäreitä.
Tässä on SteelSeriesin näppäimistä ja tää on ihan sairaan magea. Jotenkin tässä pystyy itse vaihtamaan näiden näppäimien väriä tai tätä taustavalaisua ihan miten itse tykkää. Ja tää on varsinkin pimeällä ihan sairaan hyvä, että toi on oikeasti valaistu toi näppäimistä, niin näkee pelata siellä hämärässä hikikomerossa. Tämmönen peliläppäri on kyllä erittäin hyvä vaihtoehto tuommoiselle pöytäkoneelle. Näistä löytyy nykyään tosi hyvät speksit. MSIlla on muistaakseni semmonenkin peliläppäri, josta löytyy mekaaninen näppäimistö. Itse tykkään tästä, koska tää on tosi tämmönen ohut ja tosi kevyt. Painaa alle 2 kiloa muistaakseni. Tän mukana tuli myöskin tämmönen kantolaukku, jonne sen saa kätevästi. Tuossa on 3 gigan näyttis, joka on erittäin hyvä. Se pyörittää kyllä tosi hyvin pelejä. Mä oon hämmästellyt, miten hyvin toi on toiminut editoinneissa. Mullakin on yleensä aika raskaat projektit. Käytän monia ohjelmia samaan aikaan ja paljon efektejä ja tommosia, niin tosi hyvin on pyörinyt. Mulla on näissä molemmissa koneissa Windows 10 asennettuna. En oo ainakaan vielä löytänyt mitään valitettavaa. Mun mielestä ihan hyvä päivittää siihen. Se on aika nopea ja käynnistyy nopeasti. Ja metsin roudas tän telkkarin tähän olohuoneeseen, koska tää pääsee ehkä tässä paremmin esille. Ja tähän on helpompi tulla kavereiden kanssa pelailemaan Xboxilla. Toi telkkari oli ennen tuolla metsin sänkynurkkauksessa. Siellä joutuu aika läheltä sitä katteleen, joten se on tässä paljon parempi. Mun pitää tänne kyllä hommata vaan jotkut tuolit taikka jotkut missä istua. Tänne ei ihan sohva mahdu, mikä olisi kaikista paras ratkaisu. Xboxilla on ehkä eniten pelannut Minecraftia, mikä on aika jännä. Mä tykkään pelata tuolla Minecraftia sen takia, että siinä on se split screen. Mun mielestä muutenkin konsolilla on kiva pelata semmosia pelejä, mitä pystyy pelaamaan just kaverin kanssa. FIFA on tullut hakattua aika paljon. Se on erittäin rento peli se. Ja tuolla Xbox Livessä on jatkuvasti muutenkin ladattavissa kaikkea ilmaisia pelejä, mitä mä sitä aina lataan tohon. Multa löytyy myös Capture Card, jolla pystyy nauhoittamaan pelivideoita tosta Xboxilta ja striimailemaan sitten myöskin. Tää meitsin telkka on myöskin aika uusi 55-tuumainen 4K-televisio. Erittäin tyytyväinen ollut tähän. Tää on Samsungin. Ja Samsungilla on parhaat ne Smart TV-ominaisuudet, eli sieltä löytyy niitä Netflixejä ja sieltä löytyy myöskin ruutuja, katsomot ja kaikki nämä areenat sun muut suoraan tosta telkkarista, mikä on erittäin jees. Ei kai tässä muuta. Kertokaa, mitä piditte meitsin gaming setupista. Pitäis taas alkaa striimailemaan ja pelailemaan enemmän. Se on erittäin harmi, että sitä aikaa ei niin paljon enää pelaamiseen löydy, kun mä haluaisin. Yleensä aika menee sitten videoiden editointiin ja muihin harrastuksiin. Meitsi haluaa giveawaya teille Kinzu Optical Mousen. Jos haluatte tämän hiiren, teidän pitää muokata meemikuva minusta. Joku peliaiheinen meemikuva. Ja lähetätte sen kuvan osoitteeseen grublogshow@gmail.com. Meitsi postailee niitä parhaimpia Twitteriin, käykää seuraamassa mua siellä @kankareville. Kiitos, että katsoit videon. Se on moro!